Good morgenella! Tässä V-logissa mennään sulan yli erilaisilla vehkeillä. Tää oli erikoismiehen tämmönen pakko tehdä idea. Niin kuin tää piti tehdä silloin, kun piti lähteä magneettikalastamaan Joensuun, mutta minä en lähe. Että vettä siellä ei jokien yli, niin ei kelevä, mutta Janille kelpaa tälleen talvella. Niin, tää on paljon parempi. Pystyy jäältä lähtemään, sit siinä sulaa ja sitten taas jäälle. Ja siellä uidaan. Onneksi mulla on se kujopuku. Joo. Tässä on vähän tämmösiä jänniä juttuja tässä virittelyssä. Meillä on rallikuski ajamassa piikkirenkailla vauhtia. Ja no, tässä ei oikeastaan muuta, kun lähdetään testaamaan. Mä en halua enemmän spoilata, mitä tässä tapahtuu. No niin, nyt lähtee ensimmäinen veto. Mä pidän pulkalla, mä pidän siitä narusta kiinni. Päästä siitä sit irti kuitenkin sinne jään laidalla, koska mä haluan tietää, miten pitkälle pulkalla pääsee, niin kuin vaan sille fliiraille. Ja sitten jos olisi hyvin vauhti, niin vois vähän vetää sitä esotaassa tämmöstä chitchattia. Mutta toisaalta, no kuitenkin aika pieni kiihdytysmatka, joten saas nähdä. Vähän epäilisin, että me tarvitaan pikkasen pitempi kiihdytysmatka. Siinä ei hirveen pitkälle päästä. Siis se rupesi upottaa tuossa ekassa vedossa heti niinku, sanotaan kun 3-4 metriä kun oli kiihytetty, niin silloin rupesi jo uppoamaan. Ja sit se ei niinku liuvu siinä päällä, kun se uppoo sinne, niin sit mä periaatteessa menin semmosen jäämurtajana tälleen keulapystyyn. Varikoin sitä jäätä siinä eellä. Aika iso fail. Mut toisaalta nyt tietää, että se on tosi heikko aika pitkälle. Ja nyt seuraavalla tarvitaan vähän lisää köyttä, että saa enempi kiihytysmatkaa, niin sit se ehkä onnistuu. Oi, hirve speksailu on tässä, koska erikoismies vetää tuolla Stigalla. Niin se haluaisi kiinnittää köyden tuohon suoraan Stigan runkoon. Meissä ei sitä haluaisi, koska sit kun se tulee tuonne toiseen jäähän, niin jos se ei ole pinnassa eikä siinä niinku oikein perin, niin sitten se rikkoutuu. Ei sen takia pitää olla puhelinyhteys autoa. Ja jos se pitää muutenkin, kun se jäälle tulee, niin olla ihan takana, että se tulee vähän pystyssä se vehessä, keulimalla. No, tee mitä tykkäät. Mutta Stiga ostettiin eilen ja se on erikoismiehen joululahja, joten tee mitä tykkäät omalla joululahjalla. Se käy sun väreihin. Menoks. Joo! Vauhtia! Hyvä! Nyt lähtö! Säkää! Tuossa oli meininkiä! Hyvin meni vetteen pitki, Stiga. Tästä minä tykkään. Tää toimii, tää onnistuu. Sit vetään lissu. Tää on ihan parasta. Hidastui ja löystyi. Mäppäätsi tulee niin iso V-vastus, että se sen takia se niin nykäisee, vaikka auto menee tasaisesti. Ja sitten se löystyy ja taas nykäisee. Ja se teki, mä en edes katso sitä vielä monta kertaa. Viimeistikin vaan kerran, nyt teki kahdesti vai kolmesti. Ja viimeisen just tuossa jäälaajalla. Mä ajattelin, että se luistaa sopivasti jäälle, niin eikö se siihen kaatunut, niin vähän teki kippeet, että nyt tuolla Stigalla en ainakaan tuolla viisi veä enää. Älyä laski sen Stigasta irti vähän aikaisemmin. Vitte on nilkka kippeinen.
tai en minä tiedä. Ja se viimeksikään, kun olin tuolla jäällä, niin puraan sieltä etukäteen, niin hirmu patti oli kympäs. Miehen tuota testaa, mennään pulkalla se on. Joo, pulkalla, niin pulkasta voi laskea kato irti ajoissa. Mm, kyllä. Kato, jos se nykäisee silleen, niin sä ois pysty sinne laskemaan just tuossa viime metrille irti. Niin, kyllä, se on helppo. Mutta se oli muka... Jolla ei oo ihan kiinni. Kukas tää on tota... Minähän se taisin laittaa. Jätkä yritti niinku hukuttaa. Tää olisi me tullut pelastaa. Monekas kertaan, kun sä tällä lähdet tähän uimaan. En tiedä, se saattoi kyllä lähteä tuossakin auki. Kotti johonkin tuohon kiinni, kun tosiaan en tiedä miten päin mä menin tuossa. Se tulee hyvä video siitä. Hyvää pätkä. Kyllä. Se oli hauska. Kävikö siinä niin, että kun tuli tuohon vetteen, niin se vähän hyytyi siinä. Sen jälkeen se ottaa se supervedo. Niin, no naru antaa periksi, kun se on siinä vedessä, sit se vetää sen säilin pois kyydistä. Mutta arvaa miten vedetään seuraavaksi. No. Seisalta. Hirmu työ vetää naruja saman tien turvalle, niin ei se oikein. Meidän se kaatui paljon ennen tuota avautta. Mä katsoin kaapuja, että tipahtaa. Joo, siinä mitä oli. Se lähti vetämään ihan sikana tonne päin. Ja sitten mä vedin tämmöisenä leipäkkinä käsi täällä maasta. Siitä olisi varmaan tullut hieno video, kun siinä fleeraa siellä perässä. Mutta joo, ei siinä kyllä veen pinnalla sitten enää ollut hirmusti saumme. Olin tyytyväinen, että pääsin niin pitkälle. Ja sitten oli pehmeämpi kaatu, koska kyllä mä vähän ajattelin, että se jäälle vaan. Ikävä kaatu. Ikävä. Olisiko se viimeinen vetä? Batman lentää. Tai siinä on niinku meininki kohillään. Jebu, Batman lentää jälleen. Tuota, Batman menee Stigalla tällä kertaa. Erikoismies vähän tuntsas tossa noin, niin se satutti itsensä. Joten Batman tulee hätiin. No worries. Batman is here. If you be yourself unless you can be Batman. Vai miten se meni? Nyt tuota, tää on viimeinen veto. Sitten mennään muihin harrastuksiin. Batmanille vois kyllä keksiä lisää näitä juttuja. Mun mielestä Batman on semmonen kuuliha. Sehän menee Stigalla aika paljon kivemmin tuossa veen päällä kuin pulkalla. Niin, vähän kun olisi tullut eessäpäin, niin se olisi mennyt tasaista, kun ei ole etusukseen käynyt edes veessä. Niin joo, totta. Kun mulla oli jalat täällä eessä, mutta painohan silloin tosissaan ihan sillä takana, kun istuu sillä takana. Mutta jos olisi pitänyt painoa jalkoja vaikka tälleen ja sitten vaan pitänyt jaloillakin sitä kannatusta, niin se olisi ehkä ollut paras. Tai itse asiassa vähän persistä irti penkistä jopa. Niin. En minä tiedä. Mä olin sillä ekalla kerralla, niin mä istuin tuossa keskellä. Vähän takana, mutta etusukseen meni veessä koko ajan. Mm. Se meni niin siististi koko matka, ettei mitään jää. Se nätisti meni tossakin siihen veteen, mutta sitten sit se lähti yhdessä vaiheessa vähän tälleen kaartamaan. Niin kun siis kato oli niin tällä viisiin. Tämmössä asennossa meni tilanneissa. Okay. Aika horri. Sitten se kato ihan keulopyyttisä tämä Stigan kanssa. Niin se siinä on. Siinä vähän semmoista opetti. Tietää vähän seuraavan kerran. Miten tää ratti ventää vinnoa? Se on kato, ettei me kettää päin. Justi. Mutta tietenkin, kyllähän nyt Batman olisi kuvitellut tuommoisen tietyn. Niin, Batman. On tätä, mutta Batmanillahan salainen henkilöllisyys. Niin, niin nyt
No, nää leikit oli sit siinä. Joo, nää pitää tehdä vielä uudestaan, mut vaijerilla. Tää oli hyvä tämmöstä harjoittelua. Seuraavaks mennään sillalle. Eipä kerrota edes mitä siellä tapahtuu, koska se on vähän ehkä erikoista meininkiä. Niin, erikoista meininkiä. Homman nimi on se, että mun piti ekaaks laittaa tikkaa tuota siltaa vasten pystyyn. Ja sit olla tälleen näin, niin tikkas ja kaatuu tälleen taaksepäin. Tikkaa ja kuvaa tuosta. Sikamässy. Sivukuva kanssa. Mutta eipä tullut mieleen, että nähdään aika korkea meistä. Tuolla tarvitaan varmaan 7 metristä tikka, että mulla oli 5 metristä tikka. Ja siihen tarvitaan enemmän kuin 7 metristä. Varmaan 8 metristä, 9 metristä tikka. No, tämä suunnitelma kun oli hylätty, sit ruvettiin miettimään, no mä pelkästään hyppään sieltä selälle ja se on täytsä päästään syömään. Mut sitten me keksittiin vielä parempaa tässä jäälauta. Mitäs jos Batman hyppää jäälauta läpi? Ootko miettinyt sitä? Niin nyt vedetään tiukat kuvat tuohon jäälauta pintaan ja mä vaan morskahan siitä läpi. Ja yksi on siistiä, tullaan jäälauta läpi ylös kanssa. Tämmösiä. Janne perseelle piti hypätä, niin mitä varten sä tuolla viisi yrittää hommaa? Tuleeko jää läpi vielä? Samalla. Hehehehe.